Tervetuloa seuraamaan Rikotusta ehkäksi ohjelmaa Tänään keskustelemme narsismista yhdessä terapeutti, pastori ja kirjailija Seppo Jokisen kanssa. Tervetuloa Seppo. Kiitos. Narsismilla tarkoitetaan itse rakkautta, joka toki on tarpeellinen piirre meille kaikille, mutta mennessään se on aika vakava ja sairastuttava ilmiö. Puhutaan tällaisesta narsistisesta persoonallisuushäiriöstä, joka koskettaa noin ehkä yhtä prosenttia suomalaisista. Seppo, mitä sanoisit, mistä tietää, onko joku narsisti? No tietysti se on aika vaikea tehdä toisesta ihmisestä sitä diagnoosia, että se on lääkäreiden hommaa. Mutta tämmöisiä narsistisia piirteitä voidaan nähdä kyllä. Ja, ja mä olen nyt ajattelen lähinnä meitä suomalaisia, niin mun mielestä 90-luvun lama oli semmoinen käännekohta että sitä ennen tässä maassa oli talkohenkeä, oli tämmöistä auttamista, rakennettiin leskille taloa, korjailtiin kattoja ja tehtiin tämä kaikki niin kuin siinä, että haluttiin auttaa. Sitten kun tuli tämä lama ja valtavat konkurssit, konkurssiaallot ja ihmisiä joutui täysin puille paljaille – ja samalla alkoi tulla tämä amerikkalainen systeemi liikkeiden ja firmojen johtoon, eli tämä kilpailun ja henkilöstön säästäminen ja tavoitteiden nostaminen ja kvartaalitalous, eli joka neljännes vuosi tarkistetaan. Ja jos yhdessä neljännyksessä on tullut tappio tai menty alaspäin, niin väkeä pois – kylmästi ja, ja tuli tämä kylmä irtisanominen ja vähitellen alkoi tulla tämmöistä narsistista persoonallisuutta esiin enemmän ja enemmän. Eli se on semmoinen hidas, sanotaan yhden sukupolven verran se kestää, jos vanhemmat joutuu tämmöiseen vaikeuksiin ja joutuu niinku tavallaan tilanteeseen, jossa lapsen rakastaminen ja ykkösenä pitäminen häiriintyy tavalla tai toisella, niin sen, sit kun nämä lapset tulee nuoriksi ja aikuisiksi, niin sitten me aletaan kantaa sitä satoa. Ja mun mielestä tämä narsistinen persoonallisuus on selkeästi lisääntynyt 90-luvun jälkeen tässä meidän maassa. Niin narsistisella henkilöllä on tämmöinen korostunut <coughs> uh, itse käsitys. Hän, hän, haluaa nostaa itseään toisten kustannuksilla. Joo, ja sitten hän on aina oikeassa, että hän ei ymmärrä, jos on oikein narsistinen persona, niin hän on aina oikeassa, että lait esimerkiksi koskee häntä vain silloin, kun hän on samaa mieltä lakien kanssa. Ja jos hän on eri mieltä, niin häntä ei lait sido. Tämän narsismin taustalla on yleensä mitätöity lapsi, että se on toinen lähtökohta. Eli laps on tuolla kahden, kolmen vuoden iässä väkivallan ja, ja erilaisten väkivaltaisten kohtelujen seurauksena hänen tämä emotionaalinen kehitys aikuiseksi häiriintyy. Ja se yleensä katkeaa siihen vaiheeseen, kun lapsi on tämmöinen ensimmäinen uhmaikä, että mulle heti kaikki kaikki. Ja siitä lapsen pitäisi kasvaa sitten lohdutuksen saada lohdutusta ja oppia vähitellen huomioimaan muita. Ja, ja tämä empaattisuus kasvaa vähitellen, ja vanhempien tulisi opettaa siinä, että et sä saa lyödä koiraa, koiraan sattuu. Tämä on hyvin yksinkertaista. Et saa lyödä isiä, isiin sattuu se. Ja muutaman kerran, kun lapselle kerrotaan tämä, niin jos hän kokee muuten turvalliseksi elämänsä, niin hän alkaa ymmärtää sen, että tota, se mikä hänen sattuu, se sattuu tuohon toisenkin. Ja mun pitää niin ruveta opettelemaan elämään niin, ettei satuta muita. Ne lapset, joilta on tämä kasvuprosessi häiriintynyt, niin niille jää tämä mulle heti kaikki päälle – ja toinen tausta on se, että lapselle yritetään antaa kaikki, mitä se haluaa. Eli mä olen omissa kirjoissani, kirjoissani nimittänyt tämä valtiasyndroomaksi. Mm -hmm. Kun lapsi kasvaa murrosikään ja siitä yli, niin hän pitää täysin luonnollisena, että muut palvelee häntä ja muut antaa hänelle omansa. Ja hänellä on oikeus saada enemmän kuin muilla – Hänellä on oikeus saada palvelua, hänellä on oikeus saada kaikkea hyvää, riippumatta siitä, että onko siihen oikeutta. No, sehän kuulostaa ihan nykyajan tavoitteelta, että keskitytään omaan elämään ja siitä, mikä <coughs> minulle on parasta. Joo, ja tätä on ylläpidetty tämmöisillä erilaisilla ohjelmilla, joissa koko ajan opetetaan valittamaan kaupoista, ja meillä on kyllä valtava määrä oikeuksia Suomessa, mutta velvollisuuksista ja vastuusta täällä ei enää kovin paljon uskalla kukaan puhua, kun ei kukaan saa loukkaantua, ei saa ketään loukata vaan. Ja ymmärretään loukkaamiseksi, jos opetetaan tapoja ihmisille. On se merkillistä. Se on merkillistä ihan oikeasti. Että tota, tämmöinen, että voisiko sanoa, että kansallinen e Kyky empatiaan on häiriintynyt ainakin, vaikka se nyt poistunut ole. Ja se on paha merkki. Hmm. Niin semmoinen inhimillisyys on, on kadonnut ja ymmärrys toisesta ihmisestä ja siitä, kuinka me niin kun, olemme toinen toistemme rinnalla kulkijoita elämässä. Kyllä. Kyllä. Ja tämä justiin näkyy näissä, että vapaaehtoista töihin, töihin, ei tahdo saada heti kysyä, että mitä mä saan siitä. Hmm. Aivan. Niin. No miten sitten... Narsismi on kuitenkin jokaisesta meistä löydettävissä. Onko siinä jotain hyvää? Voisiko siitä löytää jotain semmoista hyödyllistä omaa elämäänsä? No, tota, tietysti voidaan sanoa, että narsismi, mutta Jeesus kehotti rakastamaan itseään. Ja, ja narsismi lähtee siitä, kun narkissos näki kuvansa lähteessä ja rakastui siihen niin, että kuoli siihen lähteen vierelle. Ei voinut lähteä siitä, niin tämä on itserakkautta. Mutta itsensä rakastaminen on ihan toinen asia. Esimerkiksi narsistin uhri, joka on toistuvasti hakkaamisen kohteena, väkivallan kohteena, niin hänen pitäisi havahtua rakastamaan itseään. Ja ajatella, että tämä ei ole oikein, että ei minua ole oikeus kohdella puolison tai ystävän näin, vaan tämä on väärin. Ja näitä avioliittoja ja parisuhteita olen kyllä nähnyt tässä maassa valtavan määrän. Ja muistan yhden, yhden tapauksen 90-luvulta. Oli tämmöinen naishenkilö, joka oli 20 kertaa ollut psykiatrisessa sairaalassa hoidettavana psykosin johdosta. Tämä psykosi tuli aina noin vuoden päästä ja hän oli muutaman pari viikkoa tai kuukauden sairaalassa, sitten hän pääsi pois. Ja tämä tilanne jatkuu tämmöisenä, kun hän tuli mun luokseni, niin hän oli 20 kertaa ollut jo siellä sairaalassa ja tuli hakemaan apua, että mitä hänen pitäisi tehdä. Mä kuuntelin tietysti aika pitkään ensin ja yritin muodostaa kuvaa siitä, että mistä se voisi johtua. Ja jossakin vaiheessa sitten tajusin, että oli niin väkivaltainen tämä parisuhde avioliitto, että hän haki aina turvaa siitä psykosista, eli salli tämän mielensä mennä sekasin psykosiin, jotta pääsi pois kotoa sairaalaan lepäämään ja, ja olemaan rauhassa. Ja sitten mä sanoin hänelle, että tota, mun mielestä sun pitäisi nyt korjata näitä arkielämän asioita, että jos sä haluat päästä tästä sairaalakierteestä eroon. Ja ensimmäiseksi sun pitäisi opetella rakastamaan itseäsi. Ja estää se, että sua hakataan – ja loukataan jatkuvasti vuodesta toiseen. Ja hän sitten ratkaisi tämän. Mä en ole ketään kehottanut avioeroon, koska mun mielestä se on liian suuri vastuu mulle. Mutta olen kehottanut kyllä rakastamaan itseään ja, ja rakentamaan tilanne niin, että voi olla rakastaa itseään. Niin hän otti muistaakseni kolmen kuukauden irtioton parisuhteesta ja sen jälkeen eroon. Hän huomasi, että tämähän on niin ainoa mahdollisuus. Ja me tehtiin muutama vuosi työtä hänen kanssa. Kertaakaan hän ei joutunut enää psykosiin takia sairaalaan. Ja mä tapasin hänet, ehkä siitäkin on nyt jo kymmenen vuotta aikaa, ihan sattumalta jossakin. Ja mä kysyin, että miten sulla on mennyt nyt? Niin hän sanoi, että ei hän ole yhtään kertaa ollut sairaalassa enää sen jälkeen. Onpa hieno tarina kuulla tällaisen Tämä on totta. Joo, tämä Joo, on totta kyllä. ja tämmöinen ihminen on olemassa. Joo. No, joskus me ei, ei voida valita niitä ihmisiä, kenen kanssa ollaan tekemisissä, niin kuin äm, lapset lähiperhettään. Mutta tietysti narsisteja löytyy niin kuin jokaisesta elämän alueelta ja yhteiskunnan kerroksista. Voiko narsistin kanssa elää? Onko jotain semmoisia keinoja? Miten hän voisi niin kuin selviytyä sellaisen ihmisen rinnalla, joka yrittää mitätöidä ja rajoittaa saada toisen ihmisen täysin hallintaansa? Ehkä jos on tämmöinen masokistinen persona, niin voi elää. Mun mielestä ei voi kyllä normaali ihminen elää. Se on ihan mahdoton. Ja myös on narsisteja, on seurakuntien johtajina, on työpaikoilla johtajina, on alaisina – ja ne osaa kyllä ne myös tehdä se johtajan ja esimiehen elämän ihan helvetiksi, kuten päinvastunkin. Ja, ja tota, tämä pitäisi tunnistaa paremmin. Ja, ja tota, tämmöinen narsistinen seurakuntakin, jossa on narsistinen johtaja, niin se on melko sen mielivaltaista touhua, mitä siellä tehdään. Ja se voi olla ihan luterilainen seurakunta, se voi olla vapaa seurakunta, mikä tahansa seurakunta – ja valitettavan paljon näitä narsistisia persoonia on näissä kristillisissä piireissä. Valitettavasti. Mistä arvelet, että se johtuu? Se johtuu lapsuudesta. Se johtuu jo, jo, jopa siitä, että on nitistetty tai sitten ei ole asetettu mitään rajoja ja yritetty niin tehdä lapsesta tämmöinen tavallaan, että se ei joutuisi yhtään pettymään. Ja ihminen, meihän pitää opetella pettymään. Mm. Ja lapsen pitää oppia pettymään ja sitä varten... On lohdutus. Eli kun hän pettyy, niin vanhempien tehtävä on lohduttaa häntä, mutta ei estää pettymystä, vaan lohduttaa ja antaa uusi mahdollisuus jatkaa sen pettymyksen jälkeen. Ja silloin, jos vanhempi lohduttaa, mä oon nähnyt usein tuolla, kun olen kauppakeskuksissa istuskellut, niin pieni lapsi heittäytyy selälleen, kun se ei saa jotain ja se huutaa ja potkii siinä lattialla ja vanhemmat. Mä kerrankin kattelin, kun isä ja äiti antoi sen rauhassa huutaa sinne ja sitten isä huusi, että joko lähdetään, tuletko tänne ja sitten kun se ei tapahtunut, niin sitten hän vähän aikaa odotti, sit hän meni ja nätisti, otti sen pienen pojan syliinsä ja rupesi lohduttelemaan sitä siinä. Hän ei kieltänyt tunteen purkausta, hän ei keskeyttänyt sitä liian aikaisin. Lapsi sai purkaa paha oloaan. Sen jälkeen hän otti syliin ja mä näin, kun hän lohdutti ja silitteli sitä. Niin tämä on se tapa, millä nämä traumaattiset kokemukset pitäisi käsitellä. Tulee se isä, joka on se kaikkivaltias pienelle lapselle ja antaa purkaa kiukun. Ei sano, että ei saa huutaa vaikka se tietysti monien läsnäolijoiden mielestä oli että olisi hyvä, että ei huuta siinä lattialla kauppakeskuksessa, mutta se oli lapsen kehityksen kannalta mun mielestä tavattoman viisasti tehty. Äiti ja isä oli siinä kumpikin, ei ne puuttunut siihen ennen kuin lapsi sai purkaa sen kiukkunsa. Ja sitten tuli lohdutus ja silittely ja syli. Ja mä uskon, että ei se lapsi ei siitä jäänyt mitään hänelle, että hänen psyykkensä käsitteli sen tilanteen saman tien. Kyllä, olen jostain lukenut, että, että jos lapsi oppii käsittelemään pettymyksiä rakentavalla tavalla, niin se antaa hänelle hyvät eväät niin kuin aikuisena sitten elää tämmöistä tasapainosta elämää ja selviytyä kaikista tilanteista, joita isona elämän, elämä eteen heittää. Juuri näin. Ja jos tässä on vielä terve itsetunto, eli olen tärkeä ja rakas ja kykenen ja osaan, mutta ei, ei niin kuin yltiöpäisesti niin siinä on melko se tevät selviytyä. No puhutaan sitten uskovaisista ihmisistä. Jos uskovana elää narsistin kanssa, niin mitä neuvoisit hänelle? Voiko, voiko silloin ottaa eroon? Mitä Raamattu puhuu narsismiin liittyen? No, mä en tiedä, puhuko Raamattu suoranaisesti. Ei siellä ainakaan narsisti sana mun käsittääkseni ole. Ainakaan suomen kielen käännöksessä ei, ei ehkä muissakaan. Ei, mutta Raamattu, täytyy oikein miettiä, että tämä tuli yllättäen. Mun mielestä mä olen sitä mieltä, että narsistin kanssa ei voi elää uskovainen eikä uskomaton. Että se on se peruslähtökohta. Ja, mutta Jumala voi, myöskään terapia ja psykologit ja, ja terapeutit, ei narsismi, narsistille voi mitään. Koska hän ei yleensäkään hae apua, kun ei hän tarvitse apua. Kun hänessä ei ole mitään vikaa, että ne uhrit hakee apua ja tulee terapiaan. Ja kerran mulla oli narsismiuhreille kursseja tuolla joskus 2000-luvun alkukymmenellä. Vivamossa pidettiin monta kurssia, siellä oli neljästä joka kurssilla aina. Kerran tuli mies, mies sinne ja sanoi mulle, että hän haluaa sitten todistuksen, että hän on osallistunut tähän kurssille. Että vaimo käski hänen tulla tänne, kun hän on narsisti – ja hän tuli pyytämään todistusta sitten, että hän voi vaimolla viedä. Mä sanoin, että kyllä mä sulle sen todistuksen annan heti, että sä et ole narsisti. Että kun sä olet vaimon käskystä tänne tullut, niin mä epäilen enemmänkin, että se vaimo voi olla narsisti. Et kun mies lähtee kiltisti kurssille, ei narsisti olisi lähtenyt. Eli tässä on sitä, että kuka sitten hallitsee perheessä, niin siinäkin kannattaa arvioida sitä, millä tavalla hallitaan seurakuntaa, hallitaanko sitä rakkaudella vai voimalla ja vallalla. Tällainen narsist, narsisti erottuu sillä, että sillä on oma hovi. Mm. Silloin ne, jotka myötäilee sitä ja muut on vastaan. Eli hän ei tunne mitään välimuotoja, on ne, jotka on mun puolella ja loput on vastaan. Ja kyllä sen sitten jossain vaiheessa huomaa tämmöinen hengellinen tai tämmöinen seurakunnan narsisti piiloutuu usein näiden raamatuslauseiden taakse ja Jumalan johdatukseen. Ja pistää Jumalan niminne omat tekonsa ja Jumala käskee ja Jumala touhuu noin ja se on sitten hengellistä vallankäyttöä. Eli voisi melkein sanoa, että tällainen narsismi yhdistettynä ylihengellisyyteen, väärään katsontakantaa niin kantaa hengellisestä puolesta, niin voi olla jopa vaarallisempi muoto narsismille. Ilman muuta, ilman muuta, koska siinä otetaan Jumalan auktoriteetti itselle. Ja Jumalan nimissä puhutaan ja rikotaan ihmisiä, niin sehän on todella, että, että eihän ne uskalla mihinkä mennä sen jälkeen, kun ne, on, ne ajattelee, että Jumala on nyt tätä mieltä, että Jumala on lyönyt hänet ja käskenyt. Mennä. Mulla oli kaksi potilasta, Tämäkin oli joskus 2000-luvun vaihteessa. Molemmat oli joutunut tämmöisen narsistisen seurakunnan uhriksi. Ja, ja nehän ei uskaltanut käydä missään, missä puhuttiin hengellisyydestä ja uskosta. Ja vahva psyykenlääkitys kummallakin. Sitten mä selvittelin niitä taustoja, että mistä tämmöinen johtuu. Että heistä oli ajettu näitä tämmöisiä henkiä ulos niin kuin huutamalla ja riehumalla ja – todellisuudessa he olivat molemmat seksuaalisesti hyväksikäytettyjä lapsena. Ja tämä hyväksikäyttö ilmenee myös aikuisena usein tämmöisenä syyllisyyden ja heillä oli tämmöinen likaisuuden tunne, niin kuin näillä on kaikilla. Jotkut jopa kokee itsensä saastaiseksi. Mm. Ja tätä saastaista henkeä oli ajettu ulos näistä ihmisistä sillä seurauksella, että he olivat psykiatrian, psykiatrisen hoidon tarpeessa ollut vuosia. Eivät uskaltaneet mennä mihinkään hengellisiin juttuihin. Mm. Että on vaarallista tämä, tämä hengellisen johtajana oleminen. Siinä tarvitaan paljon viisautta ja Jeesus puhuu Nöyryyttä. siitä, että, että johtajan tarkoitus on olla palvelija. Juuri näin. Se narsistisella ihmisellä on varmasti mahdotonta. Ei hän pysty siihen, mutta hän pystyy siihen kyllä, että muut on palvelijoita. Mm. Miten sitten, jos joku ihminen huomaa jatkuvasti joutuvansa suhteeseen, jossa tulee alistetuksi. Toinen on, on se narsisti, joka aina löytyy hänen elämäänsä. Et miettii, että onko mun, onko mun elämässäni joku semmoinen magneetti, joka vetää tämän tyyppistä persoonaa mun, mun elämääni. Miten neuvoisit ihmistä, mitä tähän tarvitsee? Todennäköisesti on kyseessä läheisriippuvuus. Ja tämä, joka etsiytyy narsistien seuraan, hän hakee tämmöistä vahvaa läheistä, joka määrää, missä mennään ja johon voi niin kuin tavallaan liittyä ja jota voi seurata. Ja se vaan tulee yleensä aika vaikeasti. Kaikilla ihmisillä on kuitenkin se tarve sitten jossain määrin sen oman tahdon toteuttamiseen. Ja tämmöisessä suhteessa se usein kyllä niin kuin vähitellen imetään pois. Ja seuraus on sitten se, että sitten haetaan psykiatrista apua. No miten narsisti sitten hakee uhrinsa? Hän tunnistaa, mä uskon, että narsisti tunnistaa tämmöiset seuraajatyypit. Ja, ja joskus olen ajatellut myös näin, että tämmöiset hyväksikäyttäjät yleensäkin, toisten ihmisten hyväksikäyttäjät tunnistaa tämmöiset herkät ja loukatut persoonat jo, joita on loukattu ja ne näkee sen vaan ilmeistä, ei siinä tarvitse mitään muuta ja ne, ne että tämä menee sitten tähän henkien, henke, hengellisyyden tasolle, että on erilaisia henkivaltoja, jotka vaikuttaa ihmisessä ja on erilaisia ihmisiä ja ne tunnistaa toiset ihmiset. Ja, ja ne saa tämän, tämän seuraajajoukon itselleen ja sit tästä ilmiöstä äärimuoto on nämä lahkot Amerikassa, jossa on satoja ihmisiä, menee yhteen ja siellä on karismaattinen johtaja, joka pitää vallassaan koko joukko ja päättää vaikka, että kaikki tapetaan itsemme ja se tehdään. Että tämä on ääriilmiö. Mutta tota, mä olen aika varovainen suhtautumaan aina kaikkiin yhden johtajan seurakuntiin, jossa ei ole esimerkiksi johtokuntaa tai vanhemmistoa tai seurakuntaneuvostoa, jolle tämä johtaja olisi tilivelvollinen. Et mun mielestä, jos joku ei ole tilivelvollinen kenellekään täällä alhaalla, vaikka hän sanoikin, että hän on Jumalalle tilivelvollinen, niin siinä on vaara. Eli kaikkien meidän pitää olla jollekin myös tilivelvollisia. Esimerkiksi mulla on tämä papinpuku, mä olen kirkon johdolle tilivelvollinen. Jos mä teen jotain ihan hullua, niin mä tiedän sen, että sieltä puututaan. Ja, ja tota, mä en voi ihan mitä tahansa puhua. Mun täytyy tietää, mitä meidän kirkko on mieltä mistäkin. Ja, ja tää on, se on niin tärkeää tämä, että on kuitenkin joku tuolla takana aina tai yläpuolella – ja, ja jos ei ole ketään, niin mun mielestä se on suuri vaara. Tämmöisen lahko alkaa olla sisäänlämpiävä ja siellä pelätään ulkopuolelta tulevaa kaikkea ja, ja pelätään muita ihmisiä, niin silloin on vaara. Hmm. No, miten sitten? Kun on tunnistanut, että elämässä on narsisti ja haluaa päästä siitä, siitä eroon tämä uhri siis ja haluaa päästä elämässä eteenpäin, niin kun hän on vuosikausiakin saattanut, jopa vuosikymmeniä tullut nujerituksi ja mitä töydyksi, niin miten semmoisesta voi toipua? Miten lähtee rakentamaan minuuttaan uudestaan oman arvon tuntoa, tervettä itsetuntoa? No se on vaikeaa. Mulla on, on tota tuttuja ja, ja ystäviä ja, ja Tiedän yhdenkin ihmisen, joka oli 50 vuotta avioliitossa narsistin kanssa. Ja sitten kun tämä narsisti kuoli, niin hänen elämä meni ihan, että hän, hän ei osaa päättää eikä kykene. Ja, ja sitten tuli tämä Alzheimer aika nopeasti, eli tuli liian paljon vastuuta ja liian paljon tilaa elää että hän oli jo niin sopeutunut siihen, että ei enää osannut käyttää tätä tilaa eikä näytä osaavan käyttää sitä. Nuoremmat ihmiset, jos hakeutuu, niin siinä vaaditaan usein kanssa aika pitkää apua, pitkää terapiaa, purkaa niitä kokemuksia yksitellen ja, ja sitten rakentaa uusi itsetunto ja rakentaa uudella tavalla suhteet ihmisiin. Ei se käy yhtäkkiä muuta kuin Jumalan ihmeen avulla. Ja mä en ole nähnyt Jumalan tämän tyyppisiä ihmeitä kovin paljon tekevän, johtuen ehkä siitä, että me ei kestetä sitä äkillistä muutosta, vaan hän salli, että me, mä olen sanonutkin usein, että Jumala muuttaa hitaasti ja kauniisti, koska meidän psyyke ei kestä semmoisia radikaaleja muutoksia mihin suuntaan tahansa, Et meillä on ehkä kokemusta jo siitä jossain lapsuudessa joku väkivalta, jakso tai stressijakso, mikä on saanut tämmöisen pysyvän stressin persoonallisuuteen ja elimistöön. Niin jos Jumala taas muuttaisi yhtäkkiä, niin sitten tulisi toinen vielä vahvempi stressireaktio. Et hän haluaa muuttaa niin, että me oikeasti selvitään. Mutta ihmeet on mahdollisia siitä huolimatta. Eli me ollaan siellä savenvalaajan pöydällä hänen käsiteltävään ja hän tietää, kuinka tehdä se taidokkaasti ja Minkälaisen astian hän sitten rakentaa? No, eikä hän ole niin kuin taikuri, kun hän teki yhden astian, joka ei ollutkaan ihan täydellinen, ja hän olisi vain sanonut, Simpsala Bim, nyt se on täydellinen. Ei, vaan hän murskasi sen täysin jakaksi ja saveksi, muovaili uuden. Ja kun sekä ei ollut vielä täydellinen, niin taas tämä murskaaminen ja muovaileminen. Tämä on Jumalan tapa tehdä työtä. Ja sitä ei ehkä tarvitsisi meidän niin paljon pelätäkään, että tulee elämässä kokemuksia, jotka, jotka tuntuu murskaavilta. Ehkä semmoinen luottamus tarvittaisiin, että Jumala tietää, mitä hän tekee ja miten hän vie meidät siitä yli ja eteenpäin. Juuri näin ja näinhän se on. Mutta kyllä luottamus on mullakin kestänyt syntyä niin lähes näihin päiviin. Että mä olen hyvin paljon aina halunnut itse myös tietää ja päättää, mitä tehdään. Ja nyt vanhemmiten mä on oppinut varsinkin näiden isäjuttujen ja muiden jälkeen, niin mä oon huomannut, että mä pysty hallitsemaan. Että hoida sinä hommas, että, että vie ohjaa ja johdata. Ja tuli mitä tuli, niin mä tiedän, että mä olen turvassa, kun mä olen hänen seurassaan ja hän on minun isäni ja Jumalani. Ja niissä käsissä on hyvä olla. Mä Me ollaan puhuttu nyt tämmöisestä isosta ja ehkä aika kipeästäkin aiheesta, niin se on saatanut katsojilla nostaa monenlaisia tunteita esiin. Rukoilisitko, Seppo, meidän katsojimme puolesta tähän loppuun? Pyhä Jumala, rakas taivallinen isä, sä tiedät narsisti persoonallisuudet ja sä tiedät heidän uhrinsa ja seuraajansa. Mä rukoilen, että tulkoon pyhän hengen valo ja Jeesuksen Kristuksen armon ja rakkauden valo ja valaiskoon näitä ihmisiä, Valaiskoon narsistille sen, että hän tarvitsee apua ja valaiskoon uhrille sen, että hänen tarvitsee lähteä itteensä rakastamaan, että hänen tarvitsee pyrkiä pois siitä tuhoisasta suhteesta. Ei Jumala ole tarkoittanut, että toinen ihminen tuhoaa toisen, vaan hän on tarkoittanut, että me kunnioittaisimme, rakastaisimme ja palvelisimme toinen toisiamme. Opeta Jeesus meille tätä tänä päivänä ja kannas sinä katselijoita ja kuuntelijoita. Armo käsilläsi, laupeudellasi, parantavan rakkauteen. Amen. Tässä sarjassa käsittelemme tavallisten ihmisten ongelmia, jotka ovat yllättävän yleisiä. Ohjelmissa annamme välineitä näiden työstämiseen ja läheisten tukemiseen. Ole mukana toteuttamassa tätä sarjaa. Mistä aiheista haluaisit kuulla lisää? Lähetä palautteesi ja toiveesi meille sähköpostilla. Tue ohjelmaa myös taloudellisesti. Kiitos.